No niin, tervetuloa ilmeisikuisesti Hokikoorin ohjelmaan. Ja meillä on tänään vieraana Vaasan Sportista Tervosen Sami. Ilves Sport kohtaavat tänään ja molemmilla joukkueilla on viimeinen harjoituspeli liigakauden alkuun. Kyllä. Hei Sami, miten se Sportin syyskausi on mennyt? Siinä on tullut voittoja ja tappioita, eli vähän vuoristorataa. Miltä se valmentaja sinne näyttää? Se on ollut hyvä nousujohteinen oikeastaan. Me pyrittiin saamaan sellainen raikas alku, että me saadaan tämä tietty pelaavuus ja rohkeus ja luovuus, että me yksittäiset pelaat pystyy ensin näyttämään, että miten siellä oikein löytyy siitä jätkestä, mitä siellä on pelaamassa. Ja sitten pikkuhiljaa ruvettu työmään tuomaan tällaisia pelisysteemisiä asioita mukaan siihen. Ja se on totta kai harjoituskaudella se hyvä puoli, että se salliikin ne, että voi tulla niitä pieniä nousuja ja laskuja. Sitten ne on hyviä oppitunteja. Kohtaan mennään niihin peleihin, että aletaan puhumaan, että oppirahat rupeaa olemaan vähän kalliimpia sitten, kun ruvetaan pisteistä pelaamaan. Et siinä mielessä niin hyvä, että saadaan vielä yksi kokemus tähän yhdessä ennen virallisen pelikauden alkuun. Mutta tänne ettei loistavaa fiiliksiä, että saatu hyvää dataa meidän jätkistä ja joukkueesta, miten pelataan. Tosi hyvä mieltä. Rupeeko pikkuhiljaa löytyy jo ketjut koostumukset, pakkipari, sitä luotaan, että rupeeko jo olemaan vähän niin kuin selvinä? Kyllä. Kyllä. Me ollaan itse asiassa pari ehdiä hyökkäysketjua tuossa. Pakkiparit rupeaa pikkuhiljaa löytämään toissa. Nyt viime pelissä saatiin aina oli Kiviranta kalapudasketjulta vähän sellainen näkö, että siinä rupeaa jätkillä olemaan se yhteinen sivu, millä ne ajattelee jääkiekkoa. Sitten on hyvä, että on myös sitä syvyyttä, että meillä on jätkiä, ketkä taistelee edelleen niistä edellä olevista paikoista. Mitähän ei voi kiveilyä nyt, että näillä tullaan menemään. Siinä tulee olemaan loukkaantumisia hetkellä puolessa ja voi olla, että jollain tulee huono hetki ja tarvitaan silloin uusia ihmisiä tilalle. Tällä hetkellä hyvässä tasapainossa ollaan siihen, joka peli että nimiä hattu ja katsoa, mitä siellä on. Aivan. Onko nyt mitään isompia loukkaantumisia vai onko torkkaantumisia niin hyvin terveen? Ei nyt ole itse asiassa ihan hyvä tilanne sinänsä, että ollaan aika maltillisesti säästynyt noista loukkaantumista. Hyvän fysiikkaharjoittelun ansiosta ja sellaisen järkevän harjoittelun ansiosta, niin ollaan vähän sellaisilta rasitusperäisiltä vammoilta. Ja sitten totta kai tapaturmilta, minkä on tässä vaiheessa ollut, kuten jos on puuta jossain lähellä, niin sitä vielä. Mutta et muutama sellainen vähän pidempi aikainen poissa on Pauku Jesse laitamaan Juho tällä hetkellä, että kuntouttaa itseensä. Mutta sitä mukaan niin ruvetaan olla kuitenkin siinä pisteessä, että meillä ollaan saatu kaikki jätty pois sieltä lupalta. Okay. Enemmän on tällä hetkellä jätkiä pois, kun tullaan. Aivan. Aika kova ykköskentän olette saaneet rakennettua. Lähdetään pakkipaista liikkeelle ja Manninen Tuuloa. Nappa sitten pojat Hämeenlinnasta. Ja aika vakuuttava jälkeen on tehnyt tässä syksyn harjoituksessa. Kyllä. Manninen nähtiin jo muutama vuosi sitten, että millainen kaveri on kyseessä. Ja oli hienoa, että Oskari päätti silloin ottaa seuraava askel ja lähteä kasvamaan maailmalle ja sen jälkeen kuitenkin tulla takaisin. Jonilla taas sitten päinvastainen tilanne, että kasvanut Hämeenlinnassa, pelattu siellä pitkät juuret ja perheen kautta Hämeenlinnassa ja halusi ottaa seuraava askel ja jääkiekkouralla. Ja jätkät on ollut siellä jo pakkiparina, sehän näkyy nyt meillä täällä, että se yhteinen sävel on hyvä alusta asti siinä. Tosi saattaa aikaista tekemistä ja kommunikoivat koko ajan, käyvät pelejä läpi keskenään ja vähän sellainen veljellinen suhde siinä, että tietapaa toinen pystyy paikkaamaan toiseen epäonnistumista, taas korottamaan toisen ottelun, ja sitten kun huomaa heti, kun toinen on poissa, niin aivan. Se myös näkyy vähän toisen tilannessa. Loistavaa yhteistyötä on tähän asti. Ollaan tyytyväisiä miesten tekemistä. Sitten on tämä ketju, missä Viitaluoma kanssa on Nenonen ja Parts. Se on tehnyt myös aika mukavasti jälkeen. Kyllä. Et siinä iso juttu on varmasti se, että tämä Maikki Parks, joka tuli nyt meille, niin sopeutuu niin pelityydeltään tällaisen SM-liigakutisen jälkeen, kun on nopea ja alkanut omaan hyvän laukauksen. Vielä, jos mulla olisi tuollainen kuti, niin mä tekisin sen 30 maalia, enkä syöttäisi kenellekään, mutta saa syöttääkin siihen päälle vielä. Ja ennen kaikkea kommunikoi kanssa keskenään todella paljon, niin kun käy peliä läpi, ylivoimaa läpi jatkuvasti ja yhteistyössä totta kai meidän kanssa, mutta siinä on sellainen niin kuin raikkaus myös siihen tekemiseen siinä, että tukee toistensa vahvuuksia siinä, että Vili on kokenut pelaaja, vähän sellainen isähahmo siinä kentässä, kuitenkin pitää huolta, että se tasapaino säilyy, loistava pelintekijä, hyvässä kunnossa tällä hetkellä. Markus taas ihan se laukaus on jumalalahja, että pystyy laittamaan kiekkoa pussiin vaikuttamaan paikasta ja Maikilla sitten niin kuin sanoin luistelu pelin tekeminen ja silläkin hyvä mahdollisuus tehdä niitä maaleja siellä päälle vielä. Todella sellaista, että huomaa, että jätkät on luovia tällä hetkellä eikä mieti, että enemmän tehdään asioita, kun katsotaan toisimme silmiin, että pystyykö nyt mennä ja mitenköhän tästä pitäisi tehdä. Aivan. Se on ollut hyvä kemia tähän asti. Hei, mistä tämä Parks löytyy? Oliko se joku teidän omas kouluttaas vai onko se perinteinen agentti lähettää telefaksia tiedoksi? Nyt on väärä henkilö kyseessä ja mehän ollaan valmennuksessa siinä mielessä hienossa tilanteessa, että meille esitellään pelaaja ja kohtaa mielipidettä ja muuta, mutta varmasti siis pitkä meillä on Virmasen Matti, kuitenkin Pohjois-Amerikan puolella toimii paljon, suhdeverkostot on laajat, toimijohtaja Markus Ensi tekee kovaa työtä.
aika. Jossain vaiheessa tänään nimi pulpahti esiin, että olisi vapaana ja tiedettiin historiaa, että on ollut loukkaantumisia, että potentiaalia löytyy kuitenkin paljon ja pelityyli tämä saattaisi sopia tähän liikaa. Totta kai se vaatii myös sit sen, että pelaaja sopeutuu hyvin. Aivan. Uusi paikka, uusi sarja. Mutta nämä asiat on mennyt Lappiin ja tuntuu, että mies on viihtynyt tällä hetkellä niin Suomessa ja vaan ylipäätään. Monta tähtiä on sunnut kohdilleen tässä vaiheessa ja toivon mukaan tämä sama liito jatkuu. Toivotaan näin. Hei, sitten tähän illan peliin. Vastassa on niin kuin Ilves. Ja tässä nyt mennään muutama vuosi taaksepäin ihan sinne joskus karsintasarjan asti, niin Ilveksestä ja Sportista on tullut ehkä vähän semmoinen taistelupari. Niin millainen vastustaja Ilves on nyt? Kyllä. Se on ollut mielenkiintoinen tässä, että itse on nyt lähtee kolmas vuosi tässä Sportin mukana. Ja silloin jo ensimmäisen kautta, kun Sportti nousi liikaa ja oli näitä back-to-back-pelejä ja lähtiin pelaamaan muistaa. Silloin oli näitä ensimmäisiä kuumia kohtaamia. Ja silloin siitä jäi vähän sellainen sama jälki, mikä on ollut sitten karsintasarjasta. No aina siellä tietty tunne on löytynyt näihin peleihin. Nämä ei hirveän usein mitään virkamieskiekko-otteluita on ollut ja sama trendi on jatkunut tässä nyt. Ja molemmilla on ollut tietysti sellaisia kausia, että on taisteltu niistä viimeisistä paikoista sinne kuljetuspeleihin nyt. Ja se tuo se aina se pienen ekstra-latauksen. Viime vuonna mentiin aika kalkkiviivoille asti niin kuin rinnan siinä. Ja Ilves otti siinä kohtaa, niin kunnioitetaan tulosta ja että meni hienosti melkein niin pitkälle, kun antoi myöten siihen, että antoi hyvän haasteen siinä. Ja en usko, että niinku tääkään kausi harjoituspeleen kukaan lukee, niin tulee jättää kylmäksi ketään tuolla katsomon puolella. Hieno perinteikäs seura, mitä vastaan, mikä on aina kiva päästä pelaamaan. Tässäkään hallissa varmaan monta vuotta mahdollisesti enää hakata jääkiä, niin pitää nauttia joka hetkestä. Joo, monesti tuntui siltä, että Ilves Sport-peleissä oli niinku enemmän intensiteettiä kuin jopa paikallispeleissä päällä. Et siinä niinku selvästi nähtiin, että kyseessä oli enemmän kuin vain pelkästään. Kyllä. Mitä odotat niin tämän illan pelille? Hän on ensin niin teidän omasta joukkueesta. Mitä vielä haetaan tässä viimeisessä sarjassa? Varmasti se on niin tasapaino. Meillä oli eilen esimerkiksi hyvä ottelu Rauman Lukkoon vastaan, missä ensimmäinen erä oli kauden parasta ja toinen kauden huono. Se pelin heilahtelu pysyy huomissaan siinä, että se tietty tasapaino sen rohkeuden sisällä. Kuitenkin myös sen sisällä, että me kunnioitetaan peliä ja ollaan tietyllä tapaa. Vähän sellaisia nöyriä oikealla hetkellä sit siinä, että sitä tulosta pitää aina sen verran kunnioittaa. Isolla riskillä kun pelaa, niin totta kai se heilattelee molempiin suuntiin. Jos on tasaisuus niihin otteisiin, että pystytään se sama nousujohteisuus säilyttää myös sen koko pelin läpi, että se ei heilattele isommin sen pelin sisällä. Totta kai se edesauttaa paljon se, että ollaan saatu ketjuja löytyä lukkoon tasaisesti, niin jätkätkin myös vähän, että se ei niin kuin yksittäisten pelaajien kohdalla heilattele. Siinä on meillä ollut sellainen hyvä niin kuin, tavoite nyt tähän ja myös se, että saadaan back-to-back kokemuksia näistä otteluista, mitä meillä on ollut viime viikolla ja nyt tällä viikolla. Viime viikon jälkimmäinen ilmi huonompi meillä. Aina myös se, että pitää pystyä pelaamaan perättäisenä ilmaa ja löytää ne lainalaisuudet, mitkä auttaa siihen tasaisuuteen. Hei, millainen Ilves muistelee tänään vastaan? Mitä luulet? Onko skautattu jotain? Ei ole, itse tässä vaiheessa voittaa on mahtavaa. Se ei tarvitse katsoa kertaakaan vastustajan peliin, mutta kyllä nyt se, mitä tiedetään Ilveksestä, niin kiekollisesti pystyy pelaamaan hyvää jääkiekkoa. Siellä on paljon nuoria jätkiä noussut A-junnuista. Mestaripelaajia, jotka tietää voittamisesta kuitenkin. Ja sitten kun rooli rupeaa kohtaamaan, tulee se itsevarmuus siihen. Niin tiedetään, että siellä pelataan samantyyppistä jääkiekkoa kuin meillä. Rohkeita, luovaa, aktiivista. Ja sitä kautta ollaan rakentunut. En usko, että hirveästi tarvii seisottaa kummankaan viisikon tänään omassa päästään vastustajan kanssa. Nyt mennään ja pelijärki